Joo. Aurinkoista aamua vaan, eli nyt me viedään polttoon tavaraa. Ja löytyi tämmönen harja, olisi pitänyt etsiä paremmin. Tällä olisi voinut sen jakkaran pestä paremmin. Tällaista, eli viedään tästä sitten. Vähän tehdään siivouksia. Täällä nyt tehdään tällaiset korit polttoon pois. Joku, mikähän tääkin on. Lakattiin se. Sitä ei polteta sitä muovia, mutta tänne polttoon tuodaan. Sinne vain. Joo, vois kohta laittaa poltot päälle ja tämmöstä, niin kyllä. Joo, ei kun ruvetaan jatkaan siivousta ja täältä se lähtee. Siivoukset jatkuu ja näihin kuveneihin tunnelmiin.